Yli 20 vuoden ajan. Etelä-Korean entinen kapteeni Hong Myung-bo muistetaan Espanjan upottaneesta rankkarista vuoden 2002 MM-lopputurnauksessa. Kuka olisikaan parempi henkilö johdattamaan Etelä-Korean Brasilian kisoihin? Chanin 감독님이 이제 월드컵 예선만 마치고 대표팀을 하지 않는다라는 얘기는 알고 있었지만은 그 자리가 뭐 제가 들어올 거라고는 전혀 예상하지는 못했습니다. Ei uskonut moni muukaan. Karsinnoissa Etelä-Korea sai kuitenkin kyytiä muun muassa Libanonilta ja Iranilta. Kun kisapaikka varmistui vasta maalieron avulla, maajoukkue kääntyi Hongin puoleen. Hän on aiemmin työskennellyt juniorimaajoukkueissa ja luotsannut Etelä-Korean olympiapronssiin Lontoossa 2012. Hong luottaa aiemmin valmentamiinsa pelaajiin. Brasiliaan matkanut ryhmä poikkeaakin karsinnoissa taapertaneesta joukkueesta. Meidän pelaajamme muutokset, mitä heidän pitäisi tehdä, että meidän pelaajamme kohdassa meidän pitäisi voittaa ja meidän pitäisi tehdä hyvin. 잘 파악하고 계시는 것 같고 있었지만 또 이번 월드컵은 좀 그 선수들이나 저한테 있어서 좀 특별하다고 생각을 하고 있어요. 뭐 어려서부터 쭉 과정을 거쳐왔고 이번이 어떻게 보면은 최고 정점에 있는 월드컵에 참가를 하게 됐는데. Se on tietysti hyvä lähteä kisoihin maan jalkapallon legendan valmennuksessa. Joo, että se on ihan selvää, että tämän tason ikoni.